November 1, take the beachhead. We will assist you by sending an artillery strike. Over. Copy that, sir. That artillery strike. But this is massacre. We're all gonna get killed. Ah! Going everyone. And fire. Guns are jammed. November 5. We read. Guns are back to the board. Take that guy, boy. Fire when ready. Taas on yksi taistelu käynnissä. No, katsotaan miten käy. Täällä pitäis tehdä. Ei kestä katsoa. Mä katsoo koko aika. Ei. En mä tiedä. Minulla taitais olla ratkaisu. Niin minkälainen? Et ole todellakaan ole ainoa, jonka mielestä tällä asialla pitäisi tehdä jotain. Semmonen ongelma vaan tosiaan on olemassa, että Nogojev on niin tuntematon saari. Vaikka se on Suomen hallussa, niin edes Suomi ei tiedä, että se omistaa semmoisen 1600-luvulla valotettu. Mutta kuitenkin nämä supervallat nytten löysivät täältä semmoisen öljyesiintymän, nyt taistelee siitä. Kukaan ei tiedä tästä sodasta, eli me emme voi siis tyytyä YK enkä mihinkään muuhunkaan. Joten meidän täytyy tyytyä kohtalomme vai? Ei kuule, en minä sinulle luovutusta tarjoa. Kuuntelisitko nyt hetken olla? Kiitos. No? Semmonen ehdotus vain, että miten jos me pakotetaan ne lähtemään. Niinku millain? Arvaas 2 kertaa. Ei, et voi olla tosissasi. Miksen vois? Mut hei, rauhoitu. Mennäs vilkaisemaan sitä meidän vanhaa sotaveteraaniamme, Jaakkoa. Hänellä on selvät mielipiteet asiasta. Tää on ihan hullua. Ah, vanha kunnon Trabant. Se ei ikinä petä. Niin, varsinkaan tosipaikalla tulee. Hehe, turpalukkoon.
Jaakko asuu tässä kerrostalossa. Mentäisikö kattoo? Juu. Haloo, onko kuka kotona? Odottakaa hetki. Ai Erkkihän se siinä. No, mitä kuuluu? Miksi tulitte tänne? Toin erään ystäväni mukana. Hänen nimensä on Teppo. Hän haluaisi tietää operaation Riitakapulasta. Vai niin? No, tulkahan sisään. Hyvä on, Teppo. Aion selittää asian niin suoraan kuvaan pystyn. Operaatio Riitakapula aloitettiin heti tämän invaasion jälkeen ajamaan tunkiutujat pois. Teemme aseistettuja iskuja kumpaakin osapuolta vastaan ja lavastaamme toisen syylliseksi. Meillä on täällä siis eräänlainen vastarintaliike. Ai vastarintaliike? Vastarintaliikkeeseen kuuluu jo 63 jäsentä. Tällä saarella on 5000 asukasta, joten tällä hetkellä meidän työmme on semmoista salaista värväystä pelkästään. Niin ja huomasitko muuten, että mun huulet liikkuu ihan eri tahtiin kuin mitä minä puhun? Joo. Itse asiassa viime aikoina meidänkin huulet liikkuu ihan eri tahtiin. Mistäköhän se voisi johtua? Kato, kun eräs Lykurgos on ottanut meidät hallintaan ja sillä hän ei Valve to Lip toimi, joten hän joutuu tekemään kaikki manuaalisesti. Olemme skriptausten orjia, toverit. Eikä olla. Minä en esimerkiksi tällä hetkellä nyt rupea istumaan ilman omaa tahtoani. No voi pahus, mä en voinut sille mitään. No jätetään se homma sikseen. No voi toverit, kyllä minä muistan vielä, kun toisen maailmansodan aikaan ryssät tuli rajan yli ja siinä sitten vaan niitä ammuttiin. Se oli kyllä sitä aikaa. Nyt on taas tullut uhrauksen aika. Teppo, olisitko valmis liittymään vastarintaliikkeeseen ja ajamaan tunkeutua pois maaltamme? No. Kyllä. No hyvä. Sittenpä sanonkin se, mitä vanha ystäväni aikoinaan sanoi. Se vaatii kovasti sitä Petsamon nikkeliä. Mitäs me anteliaat pojat? Mennään ja annetaan sitä niin paljon kuin se vain haluaa. Mutta hyvä on. Minä ja Erkki lähdemmekin tästä ja tuommoisen pienen kokouksen. Ja sinä vaan tänne ja lue tuolla pöydällä oleva pikku asiakirja. Siellä on sinun tehtäväsi. Niin ja lopuksi voitaisiin vähän kuunnella vanhaa klassikkoa. Iloisesti rallatellen lähti Iivana sotaan, ja joutuessaan Mannerheimin linjalle muuttuikin nuotti paljon surullisemmaksi, kuten seuraavasta kuulemme. Finlandia, Finlandia, sinne taas matkalla oli Iivana. Kun Molotov lupasi on kaikki haroshi, huomenna jo Helsingissä syödään maroshi. Hänjet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov.
Minun tosin kannattaisi tutkia taloa ennen kuin lähden. Mitäs videoita täältä löytyy? Esimerkillinen vastarinta, jos kattaa. Rukiver! Kuolerassa! Vai että semmonen video, se. Wow! Jaakkohan on moderni ihminen. Siellähän löytyy peräti tietokone. Paitsi että nyt on vuosi 2005 ja tuo kone on vuodelta 1989. Ainakin täältä on hyvät näköalat. Hei, löysin revolverin. Siitä voisi olla hyötyä. Kiikarit löytyi, mutta siinä asiakirjassahan sanottiin, että saa ottaa mitä tahansa, kunhan se on vain tarpeellista. Joten otanpa ne. No niin, olen löytänyt kaiken tarvittavan. Eiköhän olisi jo aika lähteä. Ai jaa, välillä Jaakko ilmeisesti kuuntelee toisenlaistakin musiikkia. Mun ei tosin kannattaisi tuhota Jaakon huonekaluja. Hän saattaisi vaikka suuttua. Mun ei tosin kannattaisi tuhota Jaakon huonekaluja. Hän saattaisi vaikka suuttua. Miksi heitin pois revolverini? Minun täytyisi käydä 3 paikassa. Ensimmäinen on Jaakon asuntoa vastapäätä. Katse sinne menee ensimmäisenä. Päiviä, onko teidän nimi Hartikainen? Kyllä on. Jaakko käski minun antaa tämä kirje teille. No kiitoksia. No niin, se on tehty. Seuraava kohde onkin vastarintaliikkeen leiri keskellä metsää. Toinen ja 3. kohde ovatkin vähän kauempana. Mutta Jaakko antoi minulle hänen moottoripyöränsä avaimet. Voin varmaan käyttää sitä.
eihän tämä ole selvä pläkki. Ja sitten viimeisen kohteeseen. Miksi heitin pois kiikarini? Tuolla on 3. kohde. Mut hei, mitä siellä on tekeillä? Tell us, where are you hiding the escaped Russian? Tell us or face the consequences. Älkää tehkö meille mitään. We can assure you, we have no Russians in here. Oh yeah? Tuolle täytyy tehdä loppu. Hey, who's going back there? He's got a gun. Shoot him. Kiitos, että pelastit meidät. Miten voimme kiittää tästä ikinä sinua? No vaikka lukemalla tuon kirjan, minkä teille tuon. Okei, minun työni on tältä päivältä ohitse. Tiesinhän minä, että vastarintaliikkeeseen on radikaalia muutoksia, mutta en silti ajatellut sitä käytännössä. Nyt edessäni makaa 2 kuollutta ruumista ja 1 pelastettu pariskunta. Tiesin, että aloitin juuri uuden syöksykierteen. Joko tapan tai tulen tapetuksi. Mutta pääasia oli kuitenkin se, että minä olin elossa, ja päätin palata takaisin sinne Jakun asunnolle katsomaan, mitä ne seuraavaksi keksii mulle. Meillä on kyllä yllätyksen etupuolellamme, mutta meillä on liian vähän miehiä. Hei, kuka sieltä tulee? Voi ei, se on Teppo. Toi oli erittäin tyhmästi tehty. Miksi tulit tänne?
Halusin tulla katsomaan, mitä te oikein salailette multa. Mutta etkö sinä tajua? Sinä riskeerat kaikkien elämät nytte. Venäläiset valvovat meitä, ne antaa tulla vain ne, jotka on kutsuttu etukäteen. Ylimääräisten vieraiden tulo saattaa tuottaa hirveästi vaikeuksia. Эй ты! Что ты там делаешь? Pakene, Teppo. Pakene vielä kun voit. Me selitämme kyllä tämän. Valmiina. Tähdätkää. Tulta! Valmiina. Tähdätkää. Tulta! Valmiina. Tähdätkää. Tulta! Valmiina. Tähdätkää.